Tervetuloa Franssin viimeiseen Sly 3 osaan. Minä olen Kuutikkuja, etenkä ole Franssia. Me olemme täällä viimeisen osan parissa ja sanoinko, että tämä on viimeinen osa? Ja vähän haluan vielä vahvistaa, että tämä on tosiaan viimeinen kerta, kun Sly Cooperi koskaan ikinä esiintyy missään. Aivan. Niin, tähän tämä tarina loppuu. Kaikki nämä muistot johtavat mut samaan paikkaan. Geneeriselle pelikanavalle. Toi on se ranta tuo takana, jossa Sly makaa sen GameStop-trailerissa. Mä nyt, niin, toi on eka kerta, kun mä huomaan, toi on se ranta siellä. Ja, niin on, se on se ranta siellä. Siis... En mä ole huomannut ikinä. En mä koskaan kiinnittänyt huomiota. No niin, nyt teorisoidaan, että mikä eläin tuo on tuo mutantti, mikä sitä tappaa. Sillä on ainakin merinorsun kärse. Mistä sä et on merinorsun? Mistä sä et merinorsun? Ilmiselvä merinorsu. Kato, googleta merinorsu ja laita sen kuva ton jätkän vierään, kun se pitäisi laittaa tossa. Se on ihan ilmiselvä. Sillä on samanlainen tommonen vitun lörppö kärse. Molemmat on yhtä viehettäviä kuin Karmeliitto, joka tuossa noin kummittelee Slylle. Kyllä. Hänen muistonsa kummittelee. En voi uskoa, että naitin hänet Zaolle! Hän on virallisesti naimisissa kenraali Zaon kanssa! Joo, tuot tulee Karmeliitta ei-puisella laivalla, josta puhumme kohta myöhemmin, mutta haluatko tietää minun teoriaani, että miten Karmeliitta löysi tonne? No kerro pois. Ne lähetti sille sen postikortin. Aivan! Sä piirtää trollfacein sinne taakse ja lähetään sen sinne. Kun yksi kuolee, tää tulee lisää. Joo, okei pojat, me lakka. Taavi kuoli justi hyppää sinne. Ui saakeli, älkää minua pudottako! Pojat! Täällä tarvitaan lääkintämiestä. Ei poj... Pojat kuoli. Muistan vieläkin sen päivän, kun se yksi Venetsiassa vittuili sille Vincentin miehelle, he olivat urheita kavereita. Niinku, ne on kauheet ajatella, että se sama äijä, joka sanoi, että sinä näet paremmat pimeäs, Pedro. Niin se on nyt kuollut, se on virallisesti vainaa. Nämä vitun pojat, ne kuoli, nämä hassut gorillaa pojat, jotka, joiden varpaita kutittelimme Venetsiassa, niin ne on nyt kuollut kaikki. Kuka tahansa muu kuin hassut gorillaa pojat. Onpas hienot ja täydelliset värit. Nimenomaan, siis näistä ei pääse paremmiksi niinku millään. Tämä pitäisi olla niinku sellainen magnum opus, joka, niinku, joka ikinen, kuka lähtee värioppia opiskelemaan tai jotakin visuaalista designia, niin kaikkien pitäisi tehdä niinku 10 sivun essee siitä, miksi tämä on täydellinen. Tohtori M:n kuva pitäisi olla jokaisen taideluokan liitutaulu yläpuolella, niinku kultaisissa kehyksissä. Tohtori M on samanlaiset ikenet kuin siinä sen hirviöllä. Hän yritti luoda siitä omaa kuvaansa, mutta epäonnistui. Penelope, ei Sly ole siellä taivaassa, kun se on tossa noin, katon nyt sitä! Penelope, mitä sä teet? Dimitri vaan rapsuttaa kaljamahansa siellä. Koko ajan toi uimahattu niin kun yrittää paeta tästä todellisuudessa. Se on välillä läpinäkyvä ja välillä ei. Se yrittää mennä toiseen ulottuvuuteen kauas hänen hiliseisestä päänahastaan, mutta se ei pääse mihinkään. Se on toisaalta ehkä ihan hyvä, että ne päätti antaa sille tuo uimapuvun sen sijaan, että sillä olisi vaan tiukat speedot. Ei, kun mä olisin tykännyt niistä speedoista. Mä niinku rakastan niitä speedoja. Tehkää Dimitrin speedomodi Sly 3, please. Mä maksan hyvät rahat. Kommentois tätä haita nyt jotenkin. Tuota haita? Mitä haluat, että kommentoisi sitä haista? Mitä lajia se on? Se saattaisi olla sitruunahai. Tähän kohtaan piti tulla minun osaltani sellainen lällättely, että hähäh, Paavo, ei sitruunahai ei ole oikea hai, mutta kyllä se vaan on oikea hai. Mitä helvettiä. Nyt Samperi hyppää sen eläimen niskaan, minne sä menet? Mihin asti tää voi mennä? Mä en oo koskaan kokeillut mennä tänne asti. Joo, mä mennään tutkimusmatkalle. Oi, mitä? Mä olen myrkkäkala! Mä olen myrkkäkala! Hakekaa Franssi, mä palkin litsi suoni! Kuru on kala! Mitä vittua? Peli on mua vastaan! Miten nää hait voi elää täällä? Kun täällä on saatana merimiinoja ja torpedoja ja vaikka mitä ympärillä. Dimitrille ei ollut varmaan ongelmia näitten kanssa, kun se hyppää seuraavassa kentässä mereen. Älä koske siihen, siinä on jännitehyökkäys. Sä kuolet instanttinen, jos kosket siihen. Oi. Kuru hyppäsi nopeammin, kun toi keppi putosi. Onneksi Kuru osaa myös megahypyn. Minä en osaa. Ei se mitään, Kuru, mutta en todellakaan suostu enää esiintymään samassa kuvassa sinun kanssasi. Siksi olen täällä kameran ulkopuolella. Silmät värisee se. Pidättää kyyneli, joo.
Voidaanko keskustella siitä, miten Dimitrin kieli on vaihtanut väriä tämän ja viime pelin välissä? Se oli limen vihreä viime pelissä ja nyt se on sininen. Se lopetti tupakoinnin, kun se alkoi uimaan. Se ei voi pitää röökiä suussa enää. Hän on saanut vitusti mustikkapiirakkaan. Mikä to... Nyt kyllä täytyy katsoa, mikä tossa meni. Siinä ihan kuin olisi ollut Slain käsi tossa noin. Niin kuin... Mä en nähnyt mitään. Taisin napata AV:n tähän Slai 3 läpipeluuseen. Jotain kirottu peli. Ai niin joo, mä unohdin pitää se helvetin L1-näppäin pohjassa. Joka ikinen kerta sen unohtaa, vittu. No kiitos kun neuvot peli. Se Penelope sanoo siellä, että muista pitää L1-näppäin pohjassa. En minä kuuntele Penelopea. No niin, ja tässä on tällainen... Tohtori M, mitä helvettiä sinä teet? Oi, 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 oi. Mitäs, miksi mä vaan nappaan sitä keppiä tosta noin? Dimitri perkele, keskity nyt vähän. Missä vaiheessa voidaan alkaa haukkumaan control-skiimiä, eikä vaan sanoa, että hyvä, että tämä keikka on vaikea? Voit, ihan sama. Nämä kontrollit on aivan perseestä. Nyt se on sanottu. Muista ampua niitä tykkejä tai muuten sieltä tulee laaseri tuohon tapaan. Pitäis sit tykkejä ampua? En mä oon ikinä ampunut niitä tykkejä. No kyllä, se on se miten tää on suunniteltu. Sun pitää ampua sitä tykkiä, ettei sieltä tuu se laaseri, muuten se tappaa sun. No ois kiva, että joku kertois sen. No niin, tää on paska keikka! No, mitä te voi olettaa mut tietävän näitä juttuja? Dimitri on uinut vasta kerran elämässään. Nimenomaan, et sä voi puolustella tätä, tää on aivan perseesti. Mörillä on saatana helpoin nakki, se on vaan... pelastusryhmä. Möri on paikalla vaan sitä varten, jos kaikki menee jostain syystä vituiksi. Ja se ei edes tullu auttamaan silloin, kun kaikki meni vituiksi. Möri on paskin pelastusryhmä ikinä. Slai, sinulla ei ole sitä keppiä enää. Voit ottaa kätesi nyrkistä. Minua vituttaa, kun teet noin. Minä pidän sitä aina kädessä. Minun käteni on muuttunut tämän muotoiseksi. Minä en voi ottaa sitä pois nyrkistä. Uhkaisko lyödä minua, Sly Cooper? Anna tulla vaan, minä en pelkää. Tämäkin runkkari tässä näin, niin ole hyödyllinen, please. Ole kerrankin hyödyllinen. Tuossa äsken näkyi noi tohtoriemme valtavat tykit, mitkä on siellä, mitä tuhotaan tuossa lentokonekeikassa kohta, niin yksi niistä osoitti melkein suoraan niin kuin sille, että jos se vähän kääntyisi, se voisi ampua sen saatana Cooperin laivan tuosta. Niin tohtoriemme herännyt vähän, vittu. Ei se silloin kiire niin kuin kytkee itteensä jättiläisvalaan persereikää. Se vois vittu tuhota ja tappaa koko Cooperin kopla ja sitten sulla olisi se keppi ja kaikki olisi hyvin, mutta ei. Kun pitää ottaa se saatana jättiläisvalas ja lentää sillä vähän. Katsokaa mikä minulla on, tai rakensi tätä 20 vuotta. Ei tainnut Sly Cooperin isä koskaan rakentaa jättiläisvalasta. Tää on plot twisti, nää oli kaikki niinku... Alun perin sitä heidän koplaansa varten rakennettuja vehkeitä, mutta Slain isä oli silleen, hyi saatana, ei ikinä lennetä millään vitu jättiläisvalalle, ja sitten tuo sen takia tohtori jäämme. Kuule, pidä fetissisi poissa minun korosvokoplassani. Ei varmasti lennetä millään sudenkureita valalla, vittu. Ymmärrätkö, miten naurettavan näköinen toi on? Minä en laita itseäni tuon perseeseen. Bentley jäi ikuisesti ihmettelemään, kuin ihmeellinen Penelope on. Niin... Penelope ei edes oo siinä! Se Penelope lähti jo pois, mutta Bentley jäi vaan siinä. No niin, nyt muistinkin. Lentokone piti tehdä. Se on tohtori M:n kannalta tuuri, että mekään emme hirveämmin tiedä, mitä teemme. Niin. Meillä on kolme tyyppiä jengissä, jotka käytännössä ei tee mitään koko operaation aikana. Pelaavat räsypokkaa siellä laivan alakerrassa just tällä hetkellä. Mikä on turhint mahdollisesti, mitä he voivat tehdä, koska he on puolialasti muutenkin. No niin, ja sieltä se tulee tämä valaskorento oli se syy, minkä takia hänen ja Slain isän välit meni poikki. Vai koska tohtori M ei keksinyt parempaa ohjaussysteemiä tähän. Mieluummin ne vetää jollain saatanan kolmipyörällä vai millä ne vetää siinä. Tämmöisellä ei suostunut menemään, niinku tää on oikeasti se, tähän nämä välit meni poikki. Tajuatko kuinka helppoa meitä olisi ampua siinä perässä? Minä en tee tätä, tohtori M, saat potkut. Näen hänen leukansa, siellä se on! Vanha kunnon, no niin, tästä tämä alkoi. Kun Sly tykkäs keppisen reikää ja... noi. Tämä peli loppuu myös sillä, että Sly pääsee tökkäämään keppisen reikää. Sytytyslanka! Tekee kierteen, lentää päin seinää ja räjähtää koko auto. Se olisi kyllä ihan vittu hienon näköinen. Kukaan Cooperi ei ole raskinut korjata tuota siltaa. Ne on ollut vaan silleen, että ahaa,
tässä minun pitää käyttää narulla kävelytekniikkaa. Ja joku on vaan silleen, että voitteko jätkät korjata tossa? Tämä on hämähäkin 70% speedrun. Kaikki hämähäkin seitit pitää tuhota. Nyt heitämme hauskan läpän jokaisesta ukkelista. NYT nyt. Mulla ei ole mitään, onks sulla? Hänellä on tämmönen hiippalakki päässä, niin hän oli melkoinen tonttu. Slaitunkamen toinen aloitti tämän kunniakkaan perinnöt, viedään rahat saarelle, paikka, josta muu maailma ei tule tietämään niinku tuhansiin vuosiin. Ja hän laittoi tänne tämmösen hauskan koukkujutun ja tynnyreitä ja muut saa keksiä loput. Sir Gallet Cooperin veljeskunnan ritari. Kunniallinen ritari Juonikas Varas, ihan saatana idiootti, ja hänestä tuli näyttelijä. Niin, muistatteko sen? Hän oli hyvä näyttelemään myöskin, hänellä oli oma näytelmä. Ja... kesäteatteri vettiin. Salim Al-Kubar Arabiasta. Hänellä sanottiin olevan 40 varkaan taidot. Bentley paljasti hänen olleen perustamassa pahamaineista 40 varasta. Cooperin klaanin väkevin Slay McCooper. Hänen juttus, hän oli puuron suuri ystävä, jätti tänne niinku puurolautasia 1, 2, 3 kappaletta ja hänen patentoidun persereikälusikkansa. Sen takia hänestä tuli noin vahva, kun hän soi puuroa joka ikinen päivä. Kyllä, muistakaa syödä kuituja. Se on tämän pelin opetus. Tarkoittaako tämä, että Slay McCooper keksi niinku katonreuna hiiviskeli? No, painetaan tätä nappulaa nyt. No niin, Ryuichi Cooper, olit ihan saatanan ninjaukko. Muistatko myös, että hän keksi sushiin? Hän keksi vittu sushiin. Hän keksi sen saatanan ruuan, mitä syödään vielä 2000-luvulla. Niin keksi. Joo, minä keksin tämän niinku ikiaikaisen perinneruuan Japanista. Saatana tyhmät, vittu! Ei! Nää bambupuut on pysynyt yllättävän hyvin ottaen huomioon, että täällä ei ole satoihin vuosiin käynyt kukaan kasteleessa. Tai riippuu siitä, milloin Slain isä täällä viimeksi kävi. Tai se tietokonehakkeri Cooperkin kävi jossain välissä. Niin, joka elelee jossain. Se elelee jossain New Yorkissa, ei halua olla missään tekemisissä Slain kanssa. Joo. Se käy kasteleessa Ryuichi serän bambupuita aina täällä. Henriette Yksisilmä Cooper purjehti merillä ja varasti merirosvoilta. Mä taidan muistuttaa häntä. Mitä jos painan tuosta liipaamista? Toivottavasti en ammu itteni naamaa. Tää on kyllä aika helvetin iso. Niinku on kyllä saatana iso käsi ollut tuolla Tennesseellä. Niinku. On ollut Tennessee ryypännyt ainakin 20 rommipulloa täällä tyhjäksi. Tämähän on selkeää myrkkyä. Voi ei. Voi ei, sen takia Tennessee kuolikin. Cooperin suvun muumipappa, Thaddeus Pappa. Mikä naama toi on? Tuo on vähän vääntynyt tossa. No miten tota pitää katsoa? Toi on ressu! Tehän on ressu penna tenaavista tässä noin. Koko moottori raahas mukana sinne, niinku. Tolla minä varastan. Thaddeukset loppuideat. Täällä on nyt kaikki käytetty jo. Mitä vittua mä voin tähän tehdä? Ei nämä ei oo enää Thaddeuksen, kun nämä on Ottavon Cooperin nämä. Anteeksi. Tarkoitin Otto. Niin. Puhuin Otosta. Otto teki. Otto on suomalainen nimi. Se oli suomalainen toi Otto von Cooper. Hei, tämä on minun tietokonehäkkeri serkkuni tekosia. No niin, ja nyt kyllä alkaa jalkoja polttaa. Kumpa Bentley ja Möri olisivat tohtori M:n kätyri. Trimna. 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 Trimmin kätyrit hyökkäävät. Minä pakenen täältä, minä en kuulu tänne. Että rikoo minun autoa, niin minä saan sen vasta takaisin Kiinasta, saatana. Hei Bentley, hakkaa tuo, hakkaa se. Bentley kuiskasi jotain, että jos sinä ja et lähde nyt pois, niin minä... Kukaan ei tykkää susta. Sujauta pommin anukseesi. Möri, olet paskaa. Tulpat korvissa ja leivät kallossa ja nuuska ikenessä. Kyllä, juurinen, kyllä vittu nyt tän kuoleina! Fuck joku tartuntakamera, niinku näin tän piti mennä. Kyllä, niinku rämpytä vaan ympyrä, niinku mitä te teitte tuo? Slain iso rakensi nää laaserikki tänne. Ovi menee suoraan rotkoon. Ja onpas hyvä, että ostimme kaupasta työntöhyökkäys ykkösen ekassa kentässä. Niin voimme vaan töniä häntä lattialle, niinku koulukiusaustilanteessa. Olen näkymätön. Jätkä ei löydä.
Et tiedä miss on. Haistan kyllä sijaintisi. Haista sinä kuule paska. Oi saakeli Sly. Hakkaa tönimästä. Okei, ota minut vakavasti kerran elämässäsi. Nämä ovat olleet kaikki aikojen noloimpia taisteluita. Tohtoria, mä heiluttelin noita käsiä tuolla, niin siitä tekee numa editin. Hävisin ehkä, mutta panen sinua. Ei häntä! No tohtori M, ootko valmis? No, hän kuoli perse pystyssä. Missä me ollaan? Mikä tämä paikka on? Upposiko luoti syvällekin aivoihisi? Se oli ihan oikea luoti. Hei kaikki, minä tulin tänne. Onpas hieno paikka! Eikä tämä vaan sorro! Oi saatana kivet tippuvat niskaan! Minä en pääse pois täältä! Tohtori M himoitsi hikistä hevospornoa! Ilman Slyta johtajanamme, meidän piti ensimmäistä kertaa mennä töihin! Mä en rakenna aikakonetta! Dimitris tuli pornotähti. Kaksi aikuista naista ja yksi jalaton nainen tossa hänen hartioillaan. Pandakunkku rakensi puusta maailman isoimman pocketpusin ja istuu sen kanssa kiikkutuolissa. Kurppakurun Kurelius täällä. Kuuli saatana! Oho, ja mitäs tapahtui lempi aivotärähdyspotilaallemme? Toivottavasti häntä ei käytä hyväksi jossain Pariisin katoilla. Joo, ja hyvä, että Sly Cooperia ei tuomita niistä miljoonista varkauksista ja laista, mitä hän on eri maailman, niin kuin maailman maissa rikkonut, vaan sen takia, että hän menetti muistinsa. Ja tärkeintä on se, että enempää Sly-pelejä ei tule. Joo, se on ihan niinku... Se oli kyllä, se oli hieno loppu. Tähän voi hyvällä mielellä jättää koko tarina.